Joo, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan Spider-Manin läpi peluuta. Ja nyt lähdetään kääntiin, jos on 37 jätkämistä löydät tykkäys, haluat tehdä edelleen lisää Spider-Mania. Meillä on kaiket jotain muutama jakso ennen jäljeltä peliä. En osaa puhua, niin päästään läpi. Ja tosiaan, nyt ollaan tehty kaikki sivut, mitä tässä pelissä on. Että nyt voidaan keskittää loput muutama video nyt tähän itse päätarina, ja pelataan vaikka tämä jakso nyt tällä Iron Spiderilla. Mä tosiaan nytten tein itekseni, vedin jotain ehkä 5 tuntia tätä, kun piti vettää nämä kaikki olot 100%, että saa sitä trofin sitten. Että mulla oli enää vaan nuo konnien rikokset, paholaisten rikokset, vankien rikokset ja Sable rikokset, niin mulla oli enää nuo jäljellä, niin sitten mä päätin, että mä teen ne sitten vaan itekseen, koska ei ne mitenkään silleen kovinkaan kiinnostavaa videomatsku silleen ole, että jotain 5 tuntia siitä, jos olisin kuvannut ja tehnyt siitä kaikista videoa, niin ei sitä olisi ollut oikein mitään silleen niin kiinnostavaa, että ihan perus pysäyttää rikokset ja silleen, ja peli olla 93% läpi vedetty ja 7% enää jäljellä. Ai että, nyt olisi tarkoitus tänään, nyt on lauantai, kun mä kuvaan tätä. Ja kello käy kohta kahta päivällä, niin mä ajattelin, että vois tänään kuvata nytten tän läpi itse sitten tän pelin nytten, kun ollaan niin loppusuoralla. Mutta mä menen nytten katsomaan, että varmaan, että miten meitä jaksaa kaiketi. Koska se ei ole missään kovin hyvässä kunnossa, kun se pirun henkäys levitetti, niin se on jo yskinyt verta ja kaikkeni. Niin toivottavasti se ei muuten kuole. Toivottavasti se ei kuole oikeesti. Jos kuole, niin ei oo. Ei. En yhtään tykkää. Kumminkin se joutuu, veikkaan, että se joutuu sairaalaan, mutta mä toivon, että se ei kuole. Koska me ollaan menetetty jo pensetä, mä en halua, että menetään meitäti. Tää on tää kyllä piru, siis tää puku oikeesti. Viime jakso meni siinä, kun me sitä skorpioni jahatti tai niin yritettiin etsiä se, ja sitten sillä me hiottaa myrkkyä ja me vähän hallusinoitiin. Ja nyt meillä on niinku enää vastassa tuo Scorpio, Rhino ja Lee ja sitten tietenkin Dr. Octavius. No niin, siellä se on. Toista kaikki on kunnossa tuo siitä, niin. Tää on ihan piru siisti. Oikeesti tuossa skini, siis puku. Iron Spider. Hienolta näyttää. Right over here. Till Miles gets back, the best thing we can do is keep everyone fed. Oh, Peter. It is so good to see you. How are you? Healthy? I'm good. How are you holding up, man? Good, but busy. Oh, let me go. Oh, there. I'm okay. Didn't you tell me something once about accepting that I'm human just like everyone else? You and Beth. Masters at turning my own words against me. I am fine, Peter. Just a little rundown. Where's Miles? Could he help out? No, he is. He's off picking up medical supplies from the relief center. Amazing how quickly we go through antibiotics. Okay. You stay off your feet for a bit. I'll organize the unloading and check in with Miles. Deal? Deal. Give me a chance to nurse my wounded Parker pride. Come on, Miles, answer. Don't make me worry about you and May. Taisko sitten Miles on joutunut pulaan? Ai. Quiet, quiet. So much for a milk run. Not a bunch of convicts even do this. Looks like an exploding bulldozer went through here. I can't turn back. Okay. He needs those antibiotics. You hear the sound his head? What the hell? Oh. Kun puhutaan puskutraktorista. Hacking app should work. Apua, mitä mä teen? Nothing here.
Okay, that did it. Oh god, you go there. Tossa mä en jää kiinni nytten. Mä veikkaan, että Rhino on ollut asialla, jos puhutaan jostain semmoista puskutraktori tyypistä, niin... Oh-oh. Mä oon kiinni, jäin. Hei, ui saakeli. Oikeesti se ei nähnyt mun hyvä. Gauze, iodine, no antibiotics. Need to keep looking. What's that? What's that? I don't know. Mene sä katsomaan. This can stop right now. More supplies over there. Voi hiivat. Need to get past these guys. Siinä oli, taisi olla lasisirpaleita tai jotta. Oof. You want to show how weak he is, that he can't protect the city? Sounds like a lot of drama. As long as they let us keep all the supplies we find, I don't care. Yeah, man. This stuff will be worth a fortune on the black market. Another supply tent. Let's keep digging through it. Crossing. A couple trauma kits. No antibiotics. Gotta be somewhere. Gotta avoid that sniper. Okay. Yritetään. I heard that. Onneksi tossa tuli tuo... Tuo mikä liek kutsken. Pelasti mun hengen. Varovasti. The exploding bulldozer. Supply boots and sketches. Now! Yes, Kazal! Gentlemen, I apologize. My associate is inelegant. He doesn't understand the fine art of persuasion. Stop! Not need to see that. What was that? Check it. Now. Ei. Time to get out of here. Ei hiivatti. Pilo Rhinolta ja pahkeen. Rhino, what up? Come out! I have no time for this. That tunnel. Maybe I can sneak beneath him. Come out, small one. He'll spot me if I don't distract him. Alexei, find all who hunt. We are having fun with lights now. I will have fun with your face. Whoop. Come out. Okay. And I promise not to crush you. Please, I'll see you. Nyt sun pitää jyrätä jos siitä. Come on, Rhino. Mitäs mä tämän sitten? Kääntyykö se, jos mä menen nytten tosta? Oho. Kuumottava Rhino kuuluu. Kuules Rhino, ota ihan iisisti kuule. Oh. Et tyyrää tänne. Mä oon pikkusen umpikujassa. Ei. Ei vara.
Joo, olisi kuvattava, jos Rhino vaan tuli sille, joo, terve, terve, terve. Okei, mitä mun piti? Se on jestas. Älä hyytä minua! Rhino! Take it easy! Tuo meni sopivasti tuohon mun päälle. Go. Go, go, go. Onneksi sä sanot minun pitävänä. Nyt äkkiä juoksen Miles tai hiljaa. Kohta Scorpio tuli. Nyt. Äkkiä. Teet sä mulle luuku? Vai pitääkö muite? Okei! Okay. Eikö se nähny mua oikeesti? Okei, ait ton. Nyt äkkiä mene. Need to get him to clear the opening. No niin, puske. Puske raivolla. Kiitos. Nyt. Freak out, but I gotta fill you in on some stuff. Joo, tossa näin Scorpio ja Rhino. Rhino yritti murskata mut kaikkea, mutta mä selvisin. Minä selvisin kyllä. No worries. Että tää tuoli ääntää ihan mukavasti varmaan. Kivasta tuolista. Tarvikereissu suoritettu. Incredible work, Miles. Stick close to Feast. If the convicts get desperate, they may try to raid the shelter. Way ahead of you. Anything else happens here, I'll let you know. Great. Thanks, Miles. Ja mä myös viime kerralla, kun mä pelasin itekseni tätä, niin mä sain unlockattua kaikki taidot. Että multa puuttuu enää silleen kolme pokaalia ennen tästä pelistä, niin mä saan tästä platinaa. Eli kolme on just se, että
että pitää hoida Rhino ja Scorpio ja sitten pitää hoida Lee ja sit pitää vaan päästä kolmosnäytös läpi itse. Että sitten mä saan platinan tästä, että woohoo! Yuri, figured out Rhino's deal. He's attacking Oscorp's relief centers. I think I know which one he's hitting next. Reports of a possible earthquake and or demolition derby at the Harlem Center. Sounds like our boy. Headed there now. You holding up okay? Tired, but hanging in there. We'll get through this. Keep the faith. Joo. Joo, melkein kuolin tossa. Eipä mitään, ihan peruspäivä. Nytkö me hoidetaan Rhino ja Scorpion? Mä ärsytän, että miksi ne on voinut tehdä tän näitä, niin just nää, kuten vaikka Electro ja Voltron, niin tuo pomo tappoi, että ne niinku piti tapella niitä kahta vastaan samaan aikaan. Mä olisin halunnut, että tapellaan niinku yhtä vastaan kerralla, koska ne menee sitten liian nopeasti vaan pomo tappelut. Mä haluaisin mieluusti, että ne kestäis vähän kauemmin. Wow, Am I suggesting a conspiracy? You're damn right! Now, if you've seen the man testify in court, you know the Rhino is too stupid to plan anything himself. So who's the mastermind? Well, who else is always there? Supposedly fighting Rhino, but actually leading him around like a red cape does a bull. Say it with me! Spider-Man! Spider-Man! Siis tää alue on ihan sairaan siisti peli oikeestaan Spider-Man, että oli se kyllä tän 80 arvoinen, kun onneksi tän tulee vielä se DLCkin, se DLC, joka on kolmessa eri osassa. Ne taitaa olla aina yksi tommonen, kun niitä on kolme osaa, niin aina niinku kuukauden välein aina. Lokakuussa joskus siinä loppupuolella taisi tulla eka osa. Sitten tuli toinen marraskuussa kaiketi ja sitten viimeinen ainakin tuli sitten joulukuussa. En nyt muista tarkkaa päivämäärää, mutta ekalle osalle me saatiin kyllä se julkaisupäivä. Mä en vaan muista mikä se oli se julkaisupäivä, mutta muille ei olla saatu vielä. Ainakin se oli marraskuu ja joulukuu on niitten julkaisupäivä, mutta ei ole tarkkaa vielä. Että mikä on niitten tarkka julkaisupäivä sitten. Aha, mikäs se metti täällä on? Ihan selvästi Rhino on boss fight. Ja Scorpio. Pick on someone your own size, Rhino. There is no one my size, Hulk. Or maybe we could just talk it out. No niin. Rhino, what's with the team up? Aata tulla! Hei! Uhuu, get wrecked, Rhino. Boom. Toimiiko se heittäminen suhun vai? Okei, tähän ei toimi seitittömin. Mitä mennään? Oh god. Hei. Rauho. Aha. Mun ei ollut tarkoitus ottaa tätä laatikkoa, kun mun piti ottaa tämä tästä. Hei, tästä tuu. Oh. Tulepa tänne! Missäkään vaiheessa se Scorpio tulee. Au, okei. Okay. Lähitaistelu ei ole Rhinon kanssa juttu. Niin. Tule Rhino tänne. Hei, yritä eteen, Rhino. Mitä? Oh god! Is.
pitäisikö mä ottaa ihan tähän, tätä varten oikein pukukyky, mikä se oli nelinkertainen vahinko vai mikä? Oliko se tää? Ei ollut tuo, vaan ei ollut tuokkaan. No, mikä se oli? Se oli joku... oliko se tää? Nelinkertainen mauri, joo tämä. Sun puku alkaa pikkuilla ja kärsii vähän vahinkoa. Okei, se ei onnistu. Jesus, Rhino. Rauhoitu, jätkä. Sieltä se tulee. What? Pow! Okay, Rhino. Let's wrap this up. Never send an 8-ton infant to do a man's job. Let's finish this. Noni. Oh, Scorp, we love you, but you know it's rude to cut in, right? Ei, mun pitänyt noin tehdä. Scorpio! Hui! Aha! Au! Raise the... Oh god! Okei, en ehtinyt. Jesus! Älä vielä vedä sitä alas, mikä hemmeti opina tossa. Nyt! So you guys in Octavius, huh? You have a name yet? The Scary Six? The Dirty Half Dozen? Owl. We murdered. I could use his corpse for a blanket. Alright. Oh, hey! Ay. Okay. Voi! Ota siitä vettä. Jesus. Hei, rauhoittukaa. Oh. No. Ai, siinä tuli Rhino. No se ei kovin paljon kestänyt. Mä ootin sieltä enemmän Rhino. Wow. Oliko se siinä oikeesti? Sä tosissa, siinäkö se oli? Piikki ja liha. Just Octavius and Lee left. Something tells me they won't be as easy. They're only half our problem though. Devil's breath cases are getting worse and Oscorp is being coy about an anti-serum. I'm worried they're seeing dollar signs in a seller's market. I'd expect nothing less from our beloved mayor. Leave Devil's breath to me. One of my best people is on. Siis, toi oli ihan hieno tuo boss fight, mutta mä olen pettynyt siihen, miten vähän aika tuo kesti. And federal databases. If this Devil's Breath lab does exist, it's off the books. The only other place I can think to look is in Norman's personal files. I've already been through his office computer. Are you thinking his penthouse? That building's full of Sable's men. If they spot me, other residents could get hurt in a firefight. I know, but I might be able to get in undetected. I can sneak in, find the lab's location, and get out. If anything goes wrong, I'll call you for backup. Okay. It's risky, but we need that location. Wait for me to get nearby, then make your move. I'll be ready. Selvä. Mä voisin mennä valmiiksi tonne ja lopetetaan sitten tää jakso. Tohon ollaan saatu hoidelta nyt Voltron, Electro, Scorpio ja Rhino. Ja nyt meillä on enää Lee ja Dr. Octopus. Sitten me ollaan pelastaa kaupunki. My friends, the Rhino and the Scorpion are back behind bars. But only after wreaking unimaginable havoc in a reckless rampage with Spider-Man. Hopefully, they'll never see daylight again. But we need to be ready if they do. Normal humans can't stand against the likes of the Rhino. So, here's my proposal.
You've heard of police dogs, right? Now bear with me. We train, outfit, and deploy police rhinoceroses. You got a rhino? We got a rhino too, baby! Siis mä pelaan niinku tätä peliä kaikista vaikeammalla vaikeusasteella. Mä en yhtään tiedä, koska mä aloitin tän pelin silleen normalla, mutta mä en tiedä, että ottiko se silleen nyt kun vaihtui sen vaikeampi, että onko se niinku oikeesti vaikeampi vai pitääkö sen pelin alusta vaan ottaa se vaikeampi vaikeusaste, mutta oli tuo hemmetin helppo oikeesti, liiankin helppo. Mä olin vähän pettynyt oikeesti. Mä olisin ehkä halunnut, että tuo pomotappelu olisi kestänyt pitempään silleen, kun ne on aika lyhyitä muutenkin. Ja näitä on muutenkin aika vähän näitä. Nykyään näissä peleissä näitä pomotappuja, niin mä haluaisin, että ne olisi paljon pitempiä niitä, tai tässä pelissä, kun nämä on näin lyhyitä, niin niitä olisi enemmän, mä toivoisin sitä, mutta jätetään tältä kertaa tähän, jatketaan ensi kerralla sitten, jatkaen sitten tykkäysvideolla, jos piditte tästä, jos haluatte nähdä edelleen lisää Spider-Mania, muutama jakso vielä jäljellä, ja sitten me päästään tämän läpi, ja saadaan platinakin vielä tästä pelistä, kun ollaan vedetty 100% läpi, nyt kaikki sivutehtävät ollaan, ja kaikki alueet 100% on vedetty läpi, niin jatketaan ensi kerralla. Tykätkää, kommentoikaa, laittakaa ilmoituskello ihmeessä päälle sitä ilmoituksesta videoista. Ja meikäläinen oli Temetsu, kuten aina nähdään ensi kerralla sitten, kun jatketaan Spider-Manin läpi peluuttaa. Se on sitten mun puolesta ensi kertaan tyypit. Ja moi moi!